Moi kaikki! Tää on siis aloitusvideo ja tähän alkuun mä nyt sanon, että en aio näyttää naamaa videolla. Mä siis teen vaan petsivideoita ja niin edelleen. Ja siis tosiaan en oo aikonut, en nyt vielä sano sitä, mutta kuitenkin on tulossa kaikkiin petsimiitteihin. No, en nyt kaikkiin, mutta suurimpaan osaan. Ja silleen siis tosiaan tämä ei ole tämän kanavan päähenkilö, vaan itse asiassa mä voin hakea sen teille. Hehe. Kanavan päähenkilö on siis tämä petsi tässä. Ja tosiaan saatte ehdottaa kaikkia sarjoja ja niiden ideoita. Eikä mulla siis tosiaankaan väliä. Mä voin tehdä YouTubettajien kanssa videota. Siis petsi-YouTubettajien, koska mä tunnen aika monta ja niin edelleen. Mutta tosiaan mä en tee tässä nyt mitään pitkää videota, joten tää taisi olla tässä. Moi moi!